Ja Mini kolmosella Kiitää Postonen Terri Pelle ja Koskisen Raimo. Helsingin näkyy urheilija. Siellä valmistautuu numerolla 4 Tippi, 1005 Remo ja 1006 Jyri. No niin, kaikki alkaa olla valmista tätä tuo Maxi 2 C-kilpailun palkintojen jakoon. Maxi 2 saimme 2 hienoa sertiä. Ari, mä oon täällä, mä tulen. Ari, mä tulen. Nyt raju kilometri. Minua et juoksemaan saa. Onko jäniksistä kiinni? Mutta jalkainen savolainen pannaan siihen eteen, mikä siinä jotain rupeaa tapahtumaan. Savolaisen nopea jalkaisuudesta, ettei haluta suustaa nopeasti. Se tuli... Eli Maxi 2 voittaja. Näitä voittajasta KDK Viia Marja Vainio Kouvola. -8,89 ja Pertti Termenova on sitten kolmosiin Marjo.